Ei oo. Seuri. Kolme päivää. Ei ku vielä seuri. Ei oo. Oi. Yes. Ui, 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 ui. Tärppi. Hetken aikaa. Ei huomioita. En muista siitä, mistä pitki se edes. Ai ai. Siinä kyllä on. Vaan pääsi irti. Jes, nyt on kyllä. On kiinni. Ihan hyvä koko. Ihan hyvä koko. Varmaan pari kolme. 3 kiloa leikkaa. Kiinni. Yes. 5. Vaan irti.
Oi, siinä on kiinni. Nyt on kiinni. Joo, kyllä. Ja tossa ui yksi. No niin, se iski hienosti sinusta.